Hei, San. Hei, San. No nyt sitten on tämä kuori. Mitä se sisältää? Siellä on tämmösiä. Oho. Joo. Mä kävin semmoisessa Aftonbladet-kioskissa, missä oli kaljuuntuva ukko, joka sitten, kun se ymmärsi, että mä oikeasti otan kaikkia yhden. Oli ensin sokattiin englanniksi, sitä ei oikein ymmärretty, niin sitten ruotsiksi yritin sönkätä. Ja se oli kovin mairea hymy naamalla, kun selvisi, että sä haluatkin kaikkia. Niin, oikeasti otan kaikkia. Ja sitten sieltä löytyy vaikka mimmosia. Että... Joo. Mutta tota noin niin. Sieltä vaan tiskin alta löytyi niitä lisää. Niin, ja siellä oli laatikossa kumilenkillä kiinni niitä. No, sitten on tämmönenkin ja tämmönenkin ja vielä tämmönenkin on. Joo. Selvästi haistoi tilaisuuden tulle. Joo, kyllä. No mitä siellä sitten oli? No, siellä oli Tris. Joo, tää on se niitte S, se aika... perinteinen. Sitten on Duppeltris. Joo, se on tämän näköinen. Sitten on Tris Sammans. Joo. Ja sitten oli tämmönen tästäkin, se oli niin mairana. Tähän oli 130 kruunua, että oli vähän kalliimpi, tai tämmönen lahjapaketti juttu. Joo. Niin täällä on sitten tämmönen. Ja sekin on täynnä Trissiä. Kaksi Trissiä, yksi Duppelto. Mini. Ihan hauska. Sitten on tämmönen. Sverjelotte. Joo, tääkin näyttää vanhalta, tai tämmöseltä vanhanaikaiselta. 25 miljoonaa kruunua päävoitto, että... Joo, se on ihan mukava. Isosti. Mukava potti. Sitten oli Krys, eli ristikko, tai tää, mikä se nyt on suomeksi? Onnensanat. Onnensanat, joo. Ja sitten on Bingo. Nää näyttää itse asiassa vähän samanlaisilta kuin oli tuolla Virossa. Niin, siinä oli... Aika logo, aika lailla samanlainen. Mm. Ja eikö nämä pallot ole vähän tämmöiset viikinloton näköiset pallot? Vähän joo. Ja sitten oli vielä tämmöinen matcha. Joo. Mutta siinäkin on Tour-numero ja Diinan-numero, eli se on noita numeroita. Joo. Eli vähän niin kuin noin jalokivet ja massit on. Joo. Ja sitten oli vielä joku tämmöinen... Sitten oli tämmöinen... Tämmöinen arkisemman näköinen. Niin, penninglotteriet. Joo. Mä ehdin netistä jo vilkaisin, että näitä on ollut 1800-luvulta lähtien jo Ruotsissa, että tämä on okay. Niin vanha. Vastaa meidän vanhaan raha-arpaa, niitä setelin näköisiä, joskus oli. Niin just. Mutta nyt siellä on 3 miljoonaa kruunua. Mutta näistä sitten, kun raaputellaan, niin selitellään niin, enemmän. Tästä koko läjästä, tai siis näistä tulee yksitellen sitten tietysti videoita. Että saatte jännittää mukana. Mm. Että josko meillä olisi sitten jotain syytä palata sinne Ruotsiin takaisin. Niin. Joo. Katsotaan, kuinka käy. Tai ainakin värikkäitä ovat. Oh. Moikka. Moi.